tää terveys Jukka tässä näin me kuvaa vielä tuota, että tulee tää Lotinan posti tuossa noin ja tuossa tuossa tuota täällä tässä päässä, tuolla toisessa päässä, niin tuota roolihahmo tuota tässä leikkasonin kaatu sitten tähtitykki kaatuu tuossa toisessa päässä ja sitten kun kuvataan tuohon suuntaan, niin siellä sitten kyytit meni siitä yli, sillan yli ja kyllä oikein lämmin päivä taas, että nyt aurinko paistaa ja hyvin tarkenee, että tosissaan jatketaan näissä tunnelmissa ja terveisiä tätä Ilomantista Kotinannan koskelta, että mulla vielä on oikeastaan tää perjantai tää päivä, kun kuvaan tätä videota, katsotaan milloin mä laitan ulos tää, mutta viimeinen lomapäivä on ja mä oon nyt tänne taas, ikävä kyllä. Arki koittaa ja töihin lähetään, että niinhän se on, että loma loppuu aina joskus. Kiitos. Kiitos.